varmasti tulee hieno taisto kyllä. Että tietki on vähän helpompia kuin Mikkelis, niin voi olla, että kärki tasottuu sitten vielä. Että voi tulla ihan hieno sekuntikamppailu. Auto on kunnossa ja toivottavasti joukkokin kunnossa. Pian se nähdään. Heti oikee 5. 20 alas, vasen 11. Heti lyhyt oikee 3. Ja nyppy 40, lyhyt vasen 4 yli. 120. Pikkunyppy ja puoli pitkä oikee 9. Aukee. Ja nypyltä lyhyt vasen 5. 30 alhaalta vasen 6. 30. Lyhyt vasen 4 yli. 30 alas, lyhyt vasen 6 ja lyhyt oikee 7. Mielenkiintoista tulee vielä. Aika vähän sama tilanne kuin 3 viikkoa sitten Rovanperän kanssa. Hieno kisa. Hienosti meni kyllä kaiken puolin. Että aamulla vähän tökki. Meillä oli viime viikonloppuna pikku ulossa ja sattu testeissä. Siellä oli pikku mörkö vielä kumpitteli aamulla, mutta se saatiin siitä selätettyä. Ja ekalle pätkällä jäätiin Juhalle se 3 sekkaa ja sen jälkeen joka pätkälle pohjan. Niin kyllähän se meni niin kuin hieno. Lähes täydellinen suoritus. Mitä hieno, erittäin hieno ralli, hieno keli. Tää tästä parani. Okei, vielä kerran.